No terve. Volvo teki tepposet ja käy dam dam. Nyt lähdetään korjaamaan Volvoa. Elikkäs tänä aamuna oli vähän hyvää tuuria, huonoa tuuria ja hyvää tuuria. Elikkä olin tossa ajamassa pihaa ja sitten siinä ihan parisattaa metriä ennen pihaa niin syttyi valo, että joku laturiongelma ja ei muuta kuin kurvasin tähän hallille suoraan. Ja täällähän tää potilas nyt sitten on vuottelua. Arttukin sattuu vielä sopivasti vapaalla olemaan tänään, niin pääsi tekemään remonttia. Eli laturista on tuo vapaa kytkimään, niin se pitäisi nyt sieltä purkko pois tuolta. Tämä. Tuossa on öljysuodatimen kotelo on nyt auki, kun se on näkyy vähän tuolta tiivisten välistä mehtänyt öljyä tuohon laturin päälle. Katso, onko se tiiviste vähän ruttuun vinksahtanut. Pistetään halli lämpimään. Pistää sen. Töthättää hirmu liekki, niin koko auto tulee. Kyllä se jonkun asteen nostaa kuitenkin lämpötilaa tuossa, kun pitää näppilöinne touhuta. Akun kenkä irti, niin sit voidaan käydä purkamaan laturia. Joo, tässä oli tosiaan semmonenkin. Tuossa muutama päivä sitten, kun Maurin kanssa lähdettiin reissuun, niin 30 kilsaa oltiin ajettu ja auto vaan sammu. Ei mitään. Sain kurvattua sivutielle ja muutaman kerran starttailin. Starttas, mutta ei lähtenyt käyntiin. Sitten ehkä 10 minuuttia oli siinä autoseissu, niin sit se hörähti. Hörähti käyntiin ja vähän siinä anno olla käynnissä ja tunnusteli vaihteet ja muut. Kaikki ihan ok. Ei muuta, lähdettiin ajamaan sitten pihaan päin ja lähdettiin eri autolla ja sen jälkeen tää on kyllä toiminut tähän asti hyvin, kunnes nyt sitten laturi sippas, että vikakoodejahan siellä oli Maffista ja Mappi. Polkoinen. Väärä arvoista nyt. Niin joo. Useampi koodi siinä kuitenkin oli, mutta joo. Täytyy nyt katsoa. Polttoainesuodatinta ensin vähän arveli, että olisiko jäätynyt, mutta sekin on kyllä vaihdettu silloin viime talvena, että ei pitäisi olla. No se nyt on kuitenkin uusi, jos sen vaihtaa. Ja tuossa on sitten se, mitä nyt epäilen, niin se johtosarja siellä ilmanputsarin alla, ne on kuulemma tyyppivika, näistä hankautuu rikki. Ja se olisi voinut ehkä aiheuttaa tuommoista vähän jotain. Mutta katsotaan nyt sitä. Yritetään nyt saada tää laturi toimimaan ensin. Siinä on vähän jäähytysnesteen letkuu eessä nyt sitten. Ja pikkusen purkamista. Purkutöitä on nyt tehty ja täältä tulee. Poikkihan se on mennyt. Jos tää muuten. Ei tää muuten oo vielä mikään pökinyt. Ton pohjapanssarin irti pitää vähän lasketa jäähytysnesteitä, että saadaan letkut tuolta ylhäältä pois eestä. Nyt meillä on saatu tuosta jäähytysnesteen letkuu eestä. Toivomme, että mahtuu tämän putken takkaa tulemaan ja mahtuuhan se heittämällä. On niitä otettu ahtaammistakin paikoista joskus. Mazdassa oli aika inhottava. Sorkkaraavan ja rautakangin kanssa. Niin. Nyt se meni se pahin kylmä sokki ohi ennen kylmä kuin varpaat. Hei, nyt kohta saa P-pajalle heittää, tässä alkaa lämpenemään. Halli lämpesi niin rajusti tossa, että on ei tehokas tuo lämmin. On se semmoista. Niin tämähän siis eilen silleen. No eilen me taisin huomata, että eikö se ollut eilen kun me sanoin, että vähän semmoista niinku juristi kuulu semmonen niinku resonointi. Ja Arttu sanoi, että tuo on vähän sama iä niinku olisi tuo laturi vapaa kytkijumissä, mutta ei kahottiin sitä hihnaa, niin se nyt ei näyttänyt kuitenkaan lerpattavaa sen kummemmin, mutta ei siinä mitään. Tää nyt aika sopivasti sille, että melkein tässä kun ajo hallin pihaan, niin siinä räpsähti. Tälleen kun kävis aina, jos ongelmia tullaan, niin olisi ihan hyvä.
Miten? Kello on ihan viimeinen keksintö, kun pitää kättä sorvattua. Pikkusen napsahti. Pikku rääkällä, niin sellainen. Mahtuuko se iso? Mahtuu sinne isompikin. Saattaisi ehkä iso ja lyhyt jatkoja. Mutta onko meillä niin pientä? No, siihen 10. Tiukassa. Tässä autossa on kaikki vejetty tiukkaan, paitsi nuo letkuklemmarit, ne on ollut tiukasti vejetty. Voi hyvänen aika. Onko tuo? Vaan näet. Vähän laturi joheen luhullulla. Hulluilla lentää kohta irti, kun tuu vaan lattiin. Sitten se joku pyöräyttä sieltä. Teettelistä. Ota laturi pois. Ja tuotiin. Synnytys on Elettiin sanottu kun tehty. ei siinä liikaa Mattilla. Oho, aika potra poika se kyllä on, että ei se ihan... Laitetaan tuossa se vappaa kyyti eikä ottaa sitä ylös sieltä. No se on niin tiukassa, ei sitä saa aukimaan. Tietysti jos pulttipyssyllä. No se tuokki hyvälle paikalle on jätetty tuohon etti. Just sen verran. Paljon sitä vetoa nyt, kun se kääntyy sen verran tuo letku tuohon pääsyy kääntymään, että se tullut tuo laturi tuolta pois. Nyt. Pian näkyy jo. Pian näkyy. Sieltä se. Oi, siitä se tuli. Poika on syntynyt maailmaan. Jumissa on niin kuin näkyy, niin molempiin suuntiin pyörii tai ei niinku vapaata. Siitähän me sitä käydään purkamaan ja tähänhän me tarvitaan erikoisavain, johon ostettiin nyt sitten sarja ihan sitä varten. Sarja maksoi 40, niin me ajattelin, että joka tapauksessa jos jollekin pajalle vieptuu, että irrottakke ja vaihtakke, niin ne ottaa se sama hinnan, niin saadaan paha ihelle nuo työkalut nyt tuosta sitten. Itse tuo uusi vapaakytkin maksoi 50 ja olikohan tuo, tai 55, kun se oli, kun se oli alkuperäislaatuinen ja uusi moniurahihna oli jotain 19 €. Eli tää on tämmönen. Tässä on monenlaisia vaihtoehtoja. Monenlaisia autoja saadaan purettua. Laturit. Oh jee, tuntuuhan tuo aika tiukassa olevan. Oi. Tiukassa on. X, hyvä. No niin. En tullut hirmu tiukassa. Ei ollut tuohon. Siinä se on. Se on irti. Eli tää pitäisi niinku toiseen suuntaan. Toiseen suuntaan annettu pyöriä vapaasti. Ihan on kyllä. Ihan on nalkahtanutkin. Tässä meillä on uusi. Paljon se oli se momentti? 80. Kyllä ne on aivan samanlaista. Ai niin, me haluan testata nyt vielä. Musta tuli niin jännä, että se ei pyörinyt. Tämä pyörii niinku... Ei se pyöri mihin. Käspelissä on. Hetkinen, eikö on se sama nyt? Eikö pyöri? On se. Eikä tää keskiakseli, tää pyörii nyt niinku vaan yhteen suuntaan ja toiseen suuntaan lukittu. Jolloin se sitten vapauttaa, tuo laturi saa pyöriä vapaasti, jos vauhti hihnassa hidastuu. Eli tässä on sama systeemi, mitä perinteisen rullasuksien laakereissa. Ja yhteen suuntaan. No. Hyvä, kiitos. 80 newtonmetriä. Nyt mie kiristän ja... Minä aukasen. Joo. Siinä onko se semmonen kuin se mukaan? Se. En usko mitenkään.
lentää jorpakkoon tuota. Se lentää sinne, se pämähtää jakoremmin, pistää poikki siinä kulkissa. Nythän sitä käy vaan tuossa survomaan sitten takaisin. Katsotaan miten tässä käy. Laturia on nyt vähän putsailtu öljystä, ei ole nyt niin öljyinen. Annettiin vähän pesua sille. Nyt kun vielä... Eihän se miten se on mahdollista, kun... Tuosta koukku se. Eihän se. Onko sitä kylki eillä vai miten se? Ei, tuo korvakko otti tuo ohi kiinni silloin viimeisenä. Se on varmaan se yläkorvakko. Siinä se. Ei kun se... Oisko turvonnut vähän tuossa? Se on nyt siinä. No nyt. Kikota sitä letkua. Kyllä se sinne meni. Kikota. Kikotanko liikaa? Sinne se sukeltaa. Aika näppäsy homma, aika näppäsy. Nyt se on vielä upside down. Se on aika lähellä. Annahan ylimmäinen pultti, niin laitetaan se hepsukkaa sinne kiinni. Hepsukkaa. Nyt se tippuu se pultti sinne. Mä ajattelin, että me tiputaan sinne lattialle, niin se on helpompi sieltä, että ei tarvitse tuota pohjamuvin päätä. Pohjamuvi ei oo paikalla. Ai niin. Sen taattaa se. Siellähän se olisi ollut. Ei se kun silleen, kun ei oikein saa niinku sormenpäissä, kun et tuntaa. Tuosta jos sattuu on pääsi paikalle. Ei varmaan oo ennen kaakana. No nyt alkaa olla silleen aika hyvin. Aika hyvin on. No niin, laturi siellä on nyt paikalla ja kiristelty ja laittu. Nyt pitäisi ruveta hihnaa survomaan sit sinne. Hihna on nyt paikalla, se on siellä. Se on siellä. Nyt sitten vaan lokaria paikalle ja vesiletku paikalle ja nesteet sisään. Ei kun käymään. Kyllä tää on tämmöstä keikkumista. Keikelehtimistä. Nyt se on siellä. Nythän se onkin siellä ja siellä. Joo, pistän tän jäähytys. Näistä letkun tiellä joutessaan paikalleen, kun Arttu laittaa tuota lokaa. Elikkä tämä. Tähän on tehty joskus omaa tämmönen patentti. Tästä on nimittäin katkaistu tää letku ja tehty liitosväliin. Vähän sen näköinen tuolta leikkausta tuo ehkä ihan alkuperäis. Volvon alkuperäis kansojen tekemiä. Pitäis vähän saada pohjempaa menemään. Kamera pois, niin saa ehkä. Nyt siellä on letkut paikallaan ja pohjamuovi enää puuttuu. Ei muuta kuin nestettä koneeseen. Ei kyllä paljon. Juumeen jääntiltä. Pistetäänhän masinakin. Kuukenkä paikalle. Eikö meillä kaikki muuten nyt on? Pitäisi olla kaikki riittiset jutut on paikalla. Kiristettiin se. Siinähän se nyt rallattaa, mutta nyt ei kuulu sitä semmoista vapaa kytkimen rallatusta. Siellä pyörii, hyvin pyörii. No niin, nyt on pohjamuvit paikallaan ja kaikki aika hyvin paikallaan. Ei muuta kuin vaan kovaa ajoa ja sitten vielä tarkastellaan jäähytysnesteitä, tarviiko lisätä. Aika lähelle meni nyt se määrä tuonne, mitä poiskin valuteltiin. Mitäs tähän muuta? No se johtosarja pitää jossain vaiheessa. Nyt on niin paikat jässä, että sitä ei tarkastella. Ja sitten se polttoainesuodatinkin vaihdetaan pikkusen lämpimämmällä kelillä vaikka. Sille nämä turvakengät kopisee, kun olisi korkokengät jalassa, kun on vähän tuo betonilaatta jäässä ja
Näin. Mutta tämmöistä pikkuremppaa. Katsotaan sitten, mitä seuraavaksi luvassa. Mutta pikkusen nyt Volvo ei nyt hirmu hyvää vaikutelmaa ole tehnyt kyllä. Mulla ei ole koskaan auto vielä tien päälle jättänyt. Tämä on nyt ensimmäinen kerta. Hihnakin vielä katkaisi. Ei muuta kuin remonttia heti alkuun. Mutta voihan se olla myöskin, että nyt kun tekee remonttia, niin sit sillä ajaa valtavan pitkät matkat, monet vuodet ilman mitään ongelmia. Ainakin toivotaan. Mutta kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkää peukkua ja kommenttia ja palaillaan taas. Ja kun morjens.